Toki vaan miehistö vaikka joku väri itselleni, niin erotetta vähän se. Joo, otetaan vaikka punainen tosta nätisti. Meille lyhyt ykkönen. 66,1. Joo. Yes. Yes. No niin. Tähän ihan loistavasti. Pitääkö ajaa VD40 kylpyyn? Otas muuten toi, mikä tää, Crew Channeli tuolta Intercomissa. Saitko? Crew Channeli. Kakkonen YK tossa. Crew Channelissa. Oota vähän. Ykkönen pitäis. Siis laitoitko sä tota, niinku... Siis kyllä, Intercomista. Intercomin channel. Yes, onks meillä sisällä? Meidän buudi lähti pihalle. Vittu, eihän mä saa tätä. Miksi mä saa tätä radio? Ykkönen saa. Päivä on kyyti. Radiota sitten. Se on vähän paha. Jos pystytte, niin ottakaa pitkä sinne, mutta jos ette, niin yrittäkää sitten pärjätä. Pitäkää varmuus joku, että jos minä kaavun, niin on joku sitten heti sinne kymppiin yhteydessä. Ja valmistaudutaan lähtöön. Kohta lähdetään liikkeelle, niin annetaan A-ihmettä vähän eellä. Sitten lähdetään tuota tietä tuonne etelään, mikä näkyy sulla vasemmalla. Ei sen on toi tie. Lähtee etelään. Lyhyen YK vielä tässä. YKK. Oletko nyt tässä Intercomissa? Siis... Haluatko tämä Addinionali, niin kuin ryhmä Addinionali vai? Vehke oma vehje. Radio. Eli painat tätä tuota Windows-nappia siellä, Windows-nappia sitten siinä oikealla alhaalla. Aivan, toi. Joo. Ykköselle vai? Eikö? Eikö siellä ole miehistö oma? Joo, huomasin. No niin. Millä napilla tuota käytetään tota? Puhenapilla. Okei. Okay. Ihan tavallisella puhenapilla. Kymppi kaikille ryhmille, lähdetään liikkeelle. Ait lähtee nyt matkaan. Ait lähtee matkaan, niin lähdetään liikkeelle. Ei tarvi ajaa täysillä. Suunnista kesien risteykseen ensimmäiseksi.
Tuolla on toi kommandeerin paikka, niin vapaana, jos haluat mennä partioon sieltä. Joo. Mene vaan tien puolelle, ollaan tässä käsolla. Se vaan mentiin niin lähelle tuota. Käännetään se. Yes. Ei, mä ollaanko me menty tien pitkin? Se oli ihan semmonen hiekkatie siinä äsken. Melkein mistä aloitettiin. Lähditkö heti vasta? No lähdin. Jaa, no aja sieltä tulla metän päällä. Sä pystyt kai turn out. Lisäpuita. Täytyy olla menossa, kato westiin päin, menee enemmän sautiistiin kuin sautiistiin. Joo, mennään sautiistiin enemmän. Vielä päin. Jaha. No niin, menee just tänne suuntaan. Joo, mä näen kyllä nyt, mä vaan tuossa äsken tota... Äsken vähän... Koitin katsoa sitä turnauttia, mutta ei tästä pysty turnauttamaan. Ei, ei, ei pysty. Hetkinen, nyt ollaan jossain risteyksessä. Niin me ollaan nyt mun mielestä tossa Y-risteyksessä varmaan, mikä oli siitä niinku etelämätä. Minkä takia se koko ajan vinkuu tuossa tuolla poistuttu alueelta? Sitten tonne Southeastin, mikä lähti tää tie vähän enemmän Southeastin. Jes, siinä. Nyt me ollaan jo rannassa. Stop. Joo, opin siinä. Nyt me ollaan kato tuolla... Kymppitankon ryhmillä, pysyttekö perässä? Vissi. Ai lähempää on ajan vastuksella. Ykkönen, kuuluuko? Ykkönen kuulee, me oltiin vähän ajettu näköjään vikaa pelialueelta. Lähdetään ajamaan rannikkoa pitkin Eastiin päin. Joo, ajatte nyt suoraan tota alfaa kohti, että pysykää tossa reitillä. Jes, käännäpäs vähän enemmän eastiä. Katsotaanpa, me ollaan nyt varmaan tässä meidän... Kääntykää tonne pohjoiseen päin, nyt meitä vähän ohi. Käänny enemmän vaan pohjoiseen. Ihan suoraan pohjoiseen. Alfa pitäis näkyä teidän vasemmalla nyt. Alfa pitäis näkyä meidän vasemmalla. Pysäytetään. Woodin kanssa hypätään pihalle. Kääntäkää vaunu Eastiä päin keulla. Joo, Alfa näkyy. Ohjaa
Ruotsin suunnassa liikettä, suunnassa 80. Kympi ykkösellä kakkosella. Mä annan nyt meidän AIMään kokoontua ja sitten jatkan etenemistä taas. Eli Woody, lähdetään liikkeelle Eastiä päin. Vaunu tulkaa 50 metriä jäljessä. Tai enemmän sautti Eastiin tätä rannan myötäisesti. Vähän jotain. Pauno on vähän kieltämättä juntturassa. Koittakaa saada pois juntista ja sit liikkeelle. Vittu mitä paskaa. Joo. Siin tulee tienäköjä. Siin tulee tienäköjä. Päässy liikkeelle siitä. Päästiin liikkeelle, tultiin tähän tielle. Jees, jatkataan tietä pitkin, me ollaan sen tien norttipuolella, mennään tien myötäisesti. Kovaa vai liian hiljaa vai? Mennään varmaan liian hiljaa, et käydä varmaan tuonne oikealle päin tästä. Sehän menee tuonne rantaa, kun mä käyn tuonne oikealle. Me tultiin tähän tämmöseen... Mikä tää on tää? Ei tässä ois toi kova. Joo, me seistutaan teidän eillä tässä tielle. Kuuluuko? Ykkönen kuuluu. Joo, anteeks, multa hävisi Tessu, tai Tessu kaatui tossa äsken. Eh,
Jes, hyvä. Mitä käsi? Joo, 10.1.2. Lähestytään nyt toi niemialue, että olkaa valmiina nyt kontaktiin. Kyllä ne jossain siinä nyt, varmasti tuossa metsän rajaa tuossa etelässä, ne on jossain on piilossa, mutta... Mä nyt vien näitä aijukkoja, että ne on noin 100 metrin päästä tuosta metän etelälaidasta, niin jos on mahdollista, niin voisitte vähän tiedostella tuossa ja katsoa mitä näkyy tuossa niemessä. Ykkönen saa. Kaksi. Eli nyt lähestytään niemialuetta. Vihollista varmaan rupeaa kohtalle eessä. Olkaa varmiina. Liikkukaa jo vaunukin eteenpäin, tää rannikko on myöten. Joo, vaunu on tässä rannassa. Edestä kuului jo kivääritaistelun ääniä. Jes, kuultiin se. Jaa, ne pillotteli siellä vitu kivissä. Jaha. Mikä kuotit? Jaa, juu, tuon on ison kiven takaa, joo. Ai te olette siellä PRTM:ssä melkein. Se oli sit siinä. Saanut laukauskaan ammuttua. No, minä en saanutkaan saa apu päähän. Taakse. Ei oikein saatu tätä jalkapäin tukea. Se meni liikaa rannassa. Kaatukin. Joo, niin me mentiin vähän liikaa rannassa, joo. Se ai meni tästä vasemmalle joku 50 metriä. Ois tuota tietä pitkin vaan pitänyt mennä. Mut ois ne silti meidät saanut tuot varmaan. Joo, joo. Signotteihin ja sitten vasta malttia pujivet. Yllätys, yllätys. Kun meillä ei sitä jalkaväkielementtiä ei ollut. Toi Bravo sai kaiken jalkaväen yli. Ja toi Alfa nyt on tossa keskellä, niin... Tää kyllä aika petollista metsääkin kulkee tässä. No mitä helvetti. Lufurot nossa olis puolustus. Ah voi saatana, kuolin. Se oli nopea taistelu. Joo, tää on aika lähellä siellä vaunulla tuohon meidän asemi. Joo. Viimeiset 10 minuuttia vaan pyörinyt tuossa meren yläpuolella.
Tai sit sweepaa sitten jälkeenpäin. Niin, eikö se oo perus amerikkalaista taktiikkaa, että tapetaan vikat ja otetaan voitto. Ei kun kato, koulutetaan ensin, mut sit kun koulutetaan heikosti, niin sitten sen jälkeen vasta tullaan. Alfa nyt pyörii tossa ihan... Tää mikä tää Indy ja Alfa nyt pyörii tossa yksinä osassa kunnon niin mökkäleissä. Tää härrä lähti sulla ja Johnilla, niin vähän haastava paikka. Ja sen puolen saa hyviä aita tosta napattua. Mä hyvän vaunulla helikopteria yrittää ampua, kyllä. Hyvin toi R-poppo saa toi aita pettua. Ne vielä lentelee. Miettii mitä tekis. Kato, se on hyvä, kun voi helikopterissa pitää blinkin. Semmonen high sky high view. Sinne meni mikki. Miten ne ei vuuti saanut opettua? Nouseekohan se sitten jos... No... Ei no koko... Kyllä se herää kun pääsee paikkaan. Vielä ne siellä lentelee. Se on kato semmonen lomakruisaus tuolla. Helikopterilento 200 euroa.
laskeutua. Joo, mä katsotaan. Pakko olla joku virhe niittää suunnistus lähtäessä. En nyt oikeesti voi noita. Lähden laskeutua, mun hyvänä aina. Ei. Ei ne enää tuo. Onko ammukkaan? Tuo häröpoppu on vähän haastava. Nyt laskeutuu sen lumpana. Oh, nyt näyttää pahalta. Nyt näyttää erittäin nyt pahalta. Nyt näyttää hyvin pahalta. Ei. Ei osu. Ei kannu. Solomoo. Siellä kuuluu helpotuksen huokaus. No nyt sillä on laskeutu. Vitu muinen kävelymatka vaan. Siellä on maissa. Justiin siinä on. Mitä että? Mä sitä ammuin. Okei, okay, joo. Saatko sitten sen? Mä kirjoitan.
tuli siinä niinku kerta heitolla. Sieltä lähti teemis lakeen vähän liian ahneesti vauhtia. Ai se oli noin kaukana se meidän vastusti, joo ei mitään se. Eipä huomuttaa vaunon, kun se tuli vielä. Oli siitä jotain juttu tuossa, kun sulla on kauan sitten, mutta se oli vieläkin siellä ja se oli unohtunut. Joo, se yritti pitkään ampua sitä helikopteria tossa. Vaunu siis. Ei se keskity tykkää mihinkään muuhun sillä. Me oltiin saatu käskytetä Temppoa ja Haarista koittaa tuolta, mutta ei juttu, että ne on noin kaukana tuolla. Mm. No ei tässä. Indut kuollu ja nyt Blueport tulee moppaamaan koko paska alas. Tallustaa yksin. Mhm. Hyöti mukaan. Mihin se kottelinne lähti? Vai sieltä? Tässä menikään 1:8 puolustaessa. 1:8. Joo. Sain. Et niinku mikä tää on tää? Et puolustus toimis. No nyt en välttämättä. Sanoisin, että tuo toimisi, mutta ehkä se olisi enemmänkin 1:2. Rakennetulla alueella ehkä 1:8. Tai sitten taisi olla justiin niin, että pitää olla yhtä puolustajaa kohden 8 hyökkääjää. Et ne pääsee läpi. Valmiiksi, ainakin valmiiksi rakennetusta puolustussisällistä. Jotain tällaista mä muistelisin. Tykistöhän on olemassa ja se tuhoaa 70%, kun se olisi näistä tappioista tekee tykistö. Jumalauta. Yksittäinen AI tuli ja frekes. No joo, kyllä me sitä seurattiin siinä aika pitkään, että löytyykö sillä kavereita, mutta ei, kyllä se sitten otti mun pään irti. Kyllä se oli lajinsa viimeinen. Se Blueford pääsee kohta taistelemaan. Hyvin hyvä aika. Noi, se oli joi.
yllättävän hyvin täällä kyllä näkee, että tilannetieto pysyy ihan jees, mutta... Paitsi vaunussa. No, ok. No, kummatkin vaunut on vähän kuin semmoisen niin informaation puutteen takia. Joo, Bluefurilla on vähän tylsä kävely tuolla. Joo, kun ne joutu. Ne veti ton LZ:n tonne ihan tonne länsipäätyyn. No niin. Tämä vähän meinattiinkin, että kopterin tyhjänä, niin nyt ne on laskeutunut johonkin. Mm. Tyyliin tonne Alfa 2 taakse. Kyllä ne ostuu teidän takata pikkuhiljaa, mutta... Täytyy katsella, että saako nää... Popfori Alfa 2 rippeet mun ruumilta mitään hyödyllistä. Aha. Valtava saa kampu. Se niinkö se yli taaput tuota koptelia? Jep. Made on tainnut spotata tuolta. Hyvä, kun tää on mennyt nyt tämmöseksi istumiseksi, paitsi tuolta Bluefurilta. En nyt löysi vihdoinkin tänne paikan päälle, niin...
toi helikopteri pystyisi ajattamaan, mikä tää on tää base ihan maahan, kun sillä on niitä ohjuksia. Ainakin mun tietääkseni pystyisi. Meillä fire toimii vaunuja vasta. Jaa, jaa. No, taas yrittää ampua vaunua. Omia ammuksia ja sitten näet tulee, että takaisin tasalta. Katsotaan kohta rykejä, että on vaunu alla. Äkkönen, haarit sä teppä uin. Ok. Aina lähti uimareissulle. Juu. Sierra kolmas sanoja. Radella on vähän vaikeuksia osua läpi. Troska kattelee jonnekin. Mä lähetän nyt eteneet tonne, että tulkaa perässä, jos tuutte. Me voidaan nyt yrittää vaikka houkutella sitä T-vaunua jonnekin, niin ammuttaa ne Hellfirelit sitten sinne päälle. Ja se vihollisen JV-osasto, mikä nyt on siellä mäki 12, sun tulee selkään, niin... No, ne tulee selkään. Mistä roskaa vei, no en minä tiedä mitä noin tekee. Kohta sattuu. Kohta sattuu. Voi sattua. Joo, mä en tiedä miksi roska ja hauki on eronnut toisistaan noin paljon, mutta tota... No sitä mä itsekin katsoin vähän se, mitä niinku tehtävä oli kyllä mennä tosta suoraan etelään, että hauki nyt on mennyt suoraan etelään vähän paremmin kuin troska, mutta ok. Niin, no siis totta kai mä ymmärrän, että jos menee etelään, niin totta kai tota
niin reunaa pitkin vaan. Oliko ne oikeasti nähnyt toisensa? Nyt kävi näin. No parempi näin, ei sen puoleen. Aarissa temppo on päässyt onnistuneesti takaisin, mutta joo. Ei uponnut tässä uintireissulla. Niin, se oli vähän... Eille sanoi, että tosta varmaan joudutte uimaan, että ei tosta muuten hirveän järkevästi pääse, jos on toi pohjoinen jo lalla, mutta joo. Menee mielenkiintoiseksi kyllä toi Opfori Alfa 1 seikkailu tuolla. Nyt sattuu. Blu-ray, pintuja. Missä se vaan on? Tuolla. Mitä se tulee Opfori Alfa 1, kun Skeletorin nyrkki tuon Romeo perä. Ai ei, kohta saa tulla. Ei saa. Onko se oikeesti jotain hiippailupartita sellässä? Voi vittu. Kyllä. Ei vaan, kun säättävä. Siis ne on ollut siellä jo pitkään. Ei no mut siis silti. Vai siis selässä. Niin siis noin. Jos, mutta samaan aikaan, että toi Alfa 1, niin se on jäänyt vaan niin paljon jälkeen, kun tossa ei ollut minkäännäköistä selvää rintamaa, että missä se vihollinen nyt on mennyt, että Alfa 1 on lähtenyt etsiin mettästä ja sit huomannutkin, että ollaankin niitä takana. Vitun tankki on tuolla. Ja se liikkuu. Joo. No joo. Se on meidän briefissä se on staattinen tankki. No niin, se on ihan hyvä. Se on hyvä sitten, jos saa briefistä, kun se on startti. Joo. Ei jäis. Auki, Vargo. Joo, kyllä tää meni ihan reisiin. Ei mitään jiitä. Se on sit toisella puolella puuta. Ihan sitä tiedä. Ihan liikaa, tai liian vähän pelaajia kyllä, että ehdottomasti olla enemmän. Enemmän sakkia. Hetkonen. Nyt jos Parko ei huomaa. Hetkonen sanoi Putkinen. Ei osu myös. Ai. Kaikki kuoli. No niin, joko se admini voi laittaa tämän pois. Aika nice. Tää järkeenä. Nyt tulee ensi olla ikävää. Kyllä se saa molemmat. Ja täällä on admini tänä. Ruotsalainen, en oo ihan varma. Ei oo. Ei, aha, on näin. Vitu tai Furean. On sitten. Missä täällä on se vaunu? Vittu, se on liikkuva vitun vaunu. Näkää sillä nyt paikallaan. No kun meidän briefissä lukee, että staattinen vaunu. Huono on tiedustelutieto. Bad Intel. Ois ollut parempi AMD, eiku mitä? Puolet on se ensi on nyt viimeinkin. Juu. Blu-Fori vähän sekasin, että mitä täällä tapahtuu. Tuoksia se mennä? Kaikki on vähän sekasin tässä. Noin.
Tämähän vituin epäselvät noi briefit tuolla hyökkäijän puolella. Joskus käy näin. Nopperin puolella ei ollut edes käydä merkintää, että missä tukikohta on, että niin. Se koukkuosasto tuli sieltä, joka aattelinkin. Se on joo. No, siellä oli tukikohdassa AI-välinen taisto. Se nyt vaan lasketaan tuonne saaran jalkaan pommittaa vittu Hellfirella kaiken paskaksi. No se. Tää kyllä on läheskään ohi vielä, että tässä. Kyllä tää sitten lopettaa jo aikaa sitten, ei tässä oo. Niin, se, sitä just, että niinku, ei tässä ole hirveän mielekästä happeningia ollut vielä vähän aikaa, mutta se, että tässä menee vielä puoli tuntia niin kuin mitä on pelkkää AI:ta jäljellä. Täällä isännät ja adminit vielä pelissä. Joo, ei tässä enää tapahdu oikein mitään, nää vaan ampuu tuosta toiselta puolelta aukeaa, toiselle puolelle aukeaa. No se. Aina mitkä voi tehdä, että on noin. Millainen määrä induilla oli niinku hyökkäysvoimaa? Komppania. No kaikki sulanut johonkin. No siis tuossa oli yksi joukkue neljän miehen tulitaistelu. Tai neljän pelaajan taistelu. Oi jumalauta. AI tosiaan, niin me oltiin tuossa rannassa ja AI käveli sitä ohi. Me tuhottiin sitä PRDM-kärjestä ja sitten pistettiin puoli joukkueen verran porukkaa siihen kylmäksi. Kyllä tässä koko joukkue saitte. Noni. Se meni paremmin kuin piti. Laskeskelin tossa ne 20 AI, että saatte herra tappua, tapettua siihen ja sen vaanun. Mitä vittua? No niin. Vähän rikki tehtyä. Ei. No niin, no on jo. Jos briefissä lukee, että staattinen vaan tästä kaanu vetää semmoista Need for Speedia tuolla. Että gotta go fast. Vaunuhan oli siis niinku staattisessa paikassa, mutta sit se laitettiin vaan pyörimään mukaan. Niin. Se on sun jo kaksi kertaa Hellfire, eikä hyvä tuhoudu. Elikkä se on alun perin ollut niin, että se on ollut... Termodaariset Hellfireit aika voi vitu Fureja, niin vittu! Vetäis nyt vittu päähän se saatana. Ai termobaariset, ne Hellfire. Niin, tuo sinne nyt tankkisitte saatana. Termo. Niin no. Kiva kuunnella, kun toi Bullfire Rippet hajoilee tossa sinne vaunulle. Bullfiren tehtävä oli käytännössä hakea intelli tuolta leiristä. Tuota leiri sen jälkeen. Eli meidän piti periaatteessa odottaa, että induttaa vallasta tuon alueen ja mennä sit sisään. Niin tai mennä ennen intoa sisään. Tässä on ehkä vähän liian paljon yritetty saada tällaista suurta porukkaa pelaamaan käyttämällä näitä blindseuksia. Olisi ehkä pitänyt vaan tää vähän isompi perus TVT, niin voisi olla ehkä toimivampi. Niin tai siis selkeästi rajatumpi, että toi Niemen tyvi pitäisi olla Opforin raja. Niin. Et sit siitä lähtee se indujen hyökkäys. Hän tosiaan mitään jiitetä. Punaiset lähtee tonne vastaan niinku kilometrin tolkulla. Oi vittu. Sellainen, että pistetään ne tynnyriin ja ammutaan ne sitten. Hetkonen. Tää olis jo ohi, jos toi vitu Hellfire ei olis ollut termobaarina. Se on ihan hyvä, että se on tollanen termobaari. Se on semmonen tunnelma. Käyttökohde oli vaan ihan niin, semmonen tunnelma. Onko tuolla kellään enää ottaa laserosopintoa? Luorilla. Kelle? Kuolemalla ainakin sitten on kakkosryhmillä. Okei. Sevellä ainakin. Myös helikopterissa oma laserosoitin. Älä. Ei oo. Eikö? Ei. Ei pitäis olla Blackerissa. Tapoinko myös ketään tosta KK:lla? Tapoit. Geneet. Ruotsalaisen. Sainkohan mä ketään sieltä pois? Ensi on tapoit. No ei, minä kuulin heti eka AIS. Temppa ja Haaris on kyllä hyvässä paikassa KK-partian kanssa. Joo, no oli tuossa
Alfa 2 siniseltä markkasi ne uusia yli sen joen ja tuli tohon noin. Mites muuten tuo selvä Intfori, ainakin Opparin AI näkyy täällä Spektassa minulla, että onko siellä Intforilla enää AI? Ei. Ei oo. Jotain käytännössä voittaa jo. Ei. No Tampereet South Fork vastaan Blue Fork nyt. Mm. Tuolla on toi neljän Inforin porukka tossa kyljessä, niillä on Kessi. Eli jos ne saa ton vaunun tuhottua, niin no, se muuttaa. No, jos sä yrität saada tuollaista T-vaunua tuottua Kessillä, niin siinä saa olla aika onnellinen osumat, että oikeasti mitään kriittistä vaunua. Toi on T-80, siitä kyllä menee läpi, jos sä rysäytät siihen torniin tai kylkeen. Siellä on Zeus player controllissa tässä vaunussa. Niin, siinä on ollut käytännössä koko ajan. Joo, näköjään tuo temppaja haadis minua päin ruiski tuonne. Sanoin pitkään. Ei oo pitkässä. Toi Jani päivästä vaan. Jos ampuu edes keulaan, niin mä oon surullinen. Kauhukaksikko Jani ja Tradea molemmilla kessi. Jaa, ne saa putasta helikopteria. Hyökkäykseen T-vaunu. Mutta oliko se tota noin se PRDM-pelaaja, jota me tusaudet? Oli. Mitä? Ai se puhuu. Kaks Kessiä. Toinen osu, toinen ei. Osu muuten perseeseen. Oliko se olisi käytännössä? Ei osu. Onko ei kiinnostu? Mä vois laittaa poikkia edes. Lufuroi tot lähde puskemaan enää. Indulla ei Kessiä. Tai sit vois antaa aikamäärä ennen. Ja siellä on ne adminit vielä pelaamassa, kun niillä on kato kovat paine nyt käynnissä, niin sen takia halusta alkaa kattoa. Tää pitää nyt pitää hauskaa. Laiko ne toimimaan niitä helfirejä kunnolla oikeaoppisesti? No jos se... Yhden... Olis semmonen helfire, joka tuhoais noita, mutko tuometaan termopaarisia helfireitä. Termopaarisia... Yhden tuhahuksen mä en näkkii siellä. Juu, se osui, mutta ei se nyt tehny mitään sille. Siitä se tuli katosta, yritti koputtella, mutta ne eivä sen... Oi voi voi. Muuta tapahtunutkaan sitten. Tuo base nyt on melkein puoliksi tyhjä. Siellä kauhukaksikko vielä kopterissa ja sitten niitten aseistus. Ja sitten niitten aseistus on vielä mallia, että ei pure. Niin. No tietysti saattaa olla tehtävän ideana tehtävän tekijän ideana, että niitä oltaisiin käytetty noita bunkkereita vastaan, mutta sitten samaan aikaan... Se on aikaan... tarkoitus, että ihan niitä vaunoja tuhotaan siellä, mutta... Niin, mutta miksi siellä on sitten... Miten se on mennyt tehtävä tarkastuksesta läpi, jos on termopaariset siellä kyydissä? No tuo on semmoinen, että et välttämättä oleta, että jos siellä on helfireet, niin se tunnetaan, että sinne on tehtävän tekijä laittanut mutta jotain. Nyt herää kysymys, onko meillä esimerkiksi koko repossa kahta tai jopa enempään helfirejä, jotka on laserohjautuvia. Oh. Elikkä sitten voidaan pistää, että tehtävä särki, mutta jos olisi ollut vain yhdenlaista laserohjautuvaa, niin sitten en pistäisi tehtävä. On ei osuko. Osuhan se, mutta ei se mitään tee. Tuo skotsi ampuu ensimmäisen kohdassa. Mikä järki siinä, että tässä sitten on, jos toi kopteri hoveroi tuolla jossain kilometrin korkeudessa ampuu ylhäältä yhdellä. Pekotti nousee, mutta niin paskaksi tämänkin. Hei, voitet. Kotsi ampui temppasua sit niinku ekalla otsaa. Mitä osuu ekalla, niin ei kannata tuu vastalaukaa takaisin mitään. Trade rankasee Opforia nyt konekiväärillä. Ai niillä on kunnon tähtää. No, pitää ollakin. Pelittää. Mistäs Trade on tollasen pöllynyt? Vähän niin edes. Keneltäköhän? Varmaan ryhmäläiseltä. Niin. Oli meille sitä JVtä siellä vaikka kulki. Eikö mä aloin miettimään, että käyttikö CDF noita venäläisasioita, sitten mä taisin, että kyllähän ne käyttää. Käyttää. Yllätys. Niin.
Mikäs KK siellä on? Ai se on vaunun KK. Siinä kyllä voin sanoa, että on noilla hauskaa, kun ei ole mitään, millä vaikuttaa näin. Tää on tässä. Luvari hyökkää. Urheasti aukeaa yli. Niin, että heilattaa. Selvi kärjessä. Ai ai, Jani kaatu. RIP! Tos vielä Woody siellä. Siellä metsää. Ei ihan. Nyt on Miksu, eli meidän Blind Zeus, niin vaarallisen lähellä vihollisen tota niin. Oh. Mä kans katon. Paitsi Pietu kolee nyt. Juust otti kiikarit esille. Aha! Selvä. Rade on vielä hengissä. Rade on vielä hengissä. Tässä Woodikin on muuten vielä. Oho! Oho, kato pelkille, se nousee vielä. Pissi on mailen. Eikö siellä ollut Blueform vielä käytännössä kokonaan jälkeen? Joo, no, mutta en tiedä. Mua käskettiin ottaa poikki, niin